Tekemällä musiikkia ylipäätänsä, niin mä ikuistan aina itteni tuonne jokin pitti-avaruuteen, että sadankin vuoden päästä joku voi löytää ja sitten mahdollisesti saada niitä kiksejä. Totta kai haluaa semmoisen tietynlaisen niin kuin positiivisen vireen jättää sitten ihmisille, jotka kuulee sitä mun musiikkia. Peilaa vähän jotain yhteiskuntaa tai omia kokemuksia ja niin päin pois, niin antaa vähän eri perspektiivejä johonkin asioihin. Emma-ehdokkuus kyllä nyt merkittää erittäin paljon, koska se tuntuu siltä, että se kova työ on niin kuin jollain tapaa nyt huomioitu kuitenkin. Että en todellakaan ennakoinut mitään tällaisia tai ollut, niin kuin, että se olisi edes mahdollista. Et mä oon aina vaan tehnyt, niin kuin, tyhmää sanoa, mutta rakkaudesta laji. Mitä haluaisin, että ihmiset tietää, että mä olen olemassa. Drink it.